se onkin kurja keli. Ja täällä foorumissa on ikuinen kesä. Jaha, paljon kelpoa. Oh, tässähän me ehdin vilkaista vähän naisten osastoja vielä ennen treffejä. Oh. Oi, ai sä tulit jo? Joo. Kyllä ihania iltapukuja. Tää foorum on kyllä naisten asusteiden superpaikka. Niin ja miesten. Katso mitä minä löysin. Siinä. Ah, joo, sä tulit kans etuajassa vähän, että ehdit katsella ympärillesi ja ostella. Tunnustan. Sinähän tiedät, miten minä innoaan kulkea tuolla lumisateessa kaupasta kauppaan. Ja hytistäsi. Ei. Tämä foorum veti puoleensa ja sen lämmin parkkihalli ikään kuin imaisi minut nielunsa. Sinähän saat parkkihallinkin kuulostamaan paratiisilta. No mutta sitähän se on. Menköön muut palelemaan markettien ulkoparkkipaikoille ja katujen parsille. Minä tulen tänne. Noi. Saanko? Kuule. Niin? Minun täytyy tunnustaa sinulle yksi asia. Aha, anna tulla. Kyllä minä kestän. Sinä tapasit komean miehen foorumissa. Oi kuule, kun olisinkin tavannut, mutta ei. Katos, kun mä kävelin Katajanokalta tänne päin, niin mä poikkesin matkalla yhteen kauppaan ostamaan sille sun irlantilaiselle liiketuttavalle sen lahja, mistä puhuttiin, sen maljakon. Niin. Ja sitten kun mä tulen tänne foorumiin, niin täällä olisi ollut foorumkorttitarjouksena ihan samanlainen maljakko paljon halvemmalla. Niin, no ensinnäkin se liiketuttava, se on skotlantilainen. Sehän on vielä kamalampaa, nehän on hirveän tarkkoja raha-asioissa. Oli miten oli. Toiseksi sinun olisi pitänyt muistaa, että täältä löytyy ihan samanlaisia lahjatavaraliikkeitä kuin tuolta Tuiskustakin. Niin, mutta sitä on torvi. Niin, no älä sure. Kyllä minullakin on tunnustettava. Ai kun kiva. No mitäs sinä oot hölmöillyt? No varsinaisesti en mitään, mutta minun täytyy tunnustaa, että olen sortunut haaveiluun. Ai, mutta sehän on tämmöisessä ympäristössä aika luonnollista. Minä ehdin kävestä tuolla Yläkylän matkatoimistossa ja otin sieltä tämän brosyyrin. Ai jaa. Näistä bikinitytöistä, kun sä haaveilit? Ai, kas vain. En huomannutkaan siinä. Joo, ei. Joo, mutta kun sä nyt kerran noin rohkeasti tunnustit, niin mitäs jos toteutettaisi yksi haave? Niin? Jos herra Kolumbus olisi ystävällinen ja näyttäisi tietä foorumin matkatoimistoon. Kuningatar Isabella, saanko pyytää? Käykää hissiin, olkaa hyvä. Täytyy tunnustaa, että kutsuni kiehtoi minua kunnasti. Olkoon maailma meidän foorumimme ja foorum meidän maailmamme. Kaksi lippua Intiaan. Kaskunei Karibialle.